Kolme ristiä karhea, auta kummulla kohoa. Kahden ryövärin keskelle Jeesus tuomittiin ristille. Tahdon muistaa pitkä perjantain, anteeksi syntini minäkin sain. Tahdon muistaa pitkä perjantain, rakkaus vain mursi kuoleman lain. Kuka päätöksen tehnyt on, miksi tuomittiin viaton? Emme tunteneet Jumalaa, pahuutemme hän kantassa. Tahdon muistaa pitkä perjantain, anteeksi syntini minäkin sain. Tahdon muistaa pitkä perjantain, rakkaus vain mursi kuoleman lain. Katson ristiä Jeesuksen, katson ihmettä rakkauden. Kanssa tuomitun ryövärin, hänen turvaudun minäkin. Tahdon muistaa pitkä perjantain, anteeksi syntini minäkin sain. Tahdon muistaa pitkä perjantain, rakkaus vain mursi kuoleman lain. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Tänään on pitkä perjantai ja me muistamme Jeesuksen ristiin naulitsemista, hänen kuolemaansa ja sitten illalla hänen hautaamistaan. Kuten näkyy, alttari on musta, hyvin karu, ei ole kynttilöitä, ei ole isompia kukkia, on ainoastaan Jeesuksen kuolin ruusut ja krusifiksi. Lisäksi täällä on kolme käsin taottua naulaa opettamassa siitä, että Jeesus naulittiin ristiin kolmella naulalla roomalaisten toimesta. Nämä naulat kenen tahansa muun käsissä, minun tai sinun, silloin niiden arvo on ehkä muutama euro, mitä nämä ovatkaan maksaneet. Mutta naulat Jeesuksen käsissä, arvo aivan mittaamaton, maailman autuus. Nyt tänään meille kerrotaan, että hän on halunnut ottaa tämän osan, halunnut ottaa naulat käsinsä ja jalkoihinsa, jotta sinulla ja minulla on elämä, jotta isän viha on lepytetty. Ja se ei osukaan meihin syntisiin ihmisiin, joille se olisi kuulunut, vaan Jeesus ottaa vastaan Jumalan vihan ja antaa meille oman autuutensa ja täydellisyytensä ja rakkautensa. Tästä on kysymys pitkä perjantaina. Roomalainen sotilas, joka naulitsi Jeesuksen ristiin, oli kenties tehnyt sen saman toimenpiteen satoja, ehkä jopa 1000 kertaa. Mutta nyt tilanne on kuitenkin erilainen. Se poikkeaa kaikista muista ristiinnaulitsemisista. Ja niinpä Rooman sotapäällikkö toteaa Golgatalla, tämä totisesti oli Jumalan poika. Ja ajattele, kuka sen sanoo. Sen sanoo roomalainen pakana, hän joka ei ole perehtynyt kirjoituksiin, hän joka on paikan päällä vain siksi, että Herodes on määrittänyt teloitusosaston ja hän valvoo sitä. Ja hän
näkee. Pyhä Henki ilmoittaa hänelle. Tuossa oli Jumalan poika. Siinä näkyy jo se, että pakanoillekin on tämä autuus. Roomalainen sotapäällikkö ristin luona tunnustaa sen saman tunnustuksen, mikä sitten tulee olemaan kirkon suuri tunnustus. Jeesus on Herra. Hän on Jumalan poika. Niin, mekin saamme tunnustaa saman asian. Jumalan poika on ristillä. Jumala itse hoitaa meille levon ja autuuden. Ja se, mitä Aadam ja Eeva jo saavat kuulla, että vielä kerran tulee tämä, joka polkee käärmeen pään. Me saamme nyt jälkikäteen nähdä, että näin se oli. Jeesus on tämä valittu. Hän on se, joka tulee voittamaan synnin, kuoleman ja perkeleen vallan. Altarille olen tuonut vielä yhden esineen. Jo vähän kuluneen postikortin. Tämä on Saksasta, Wittenbergistä. Tämä on kuva, jossa on Kristus ristiin naulittuna tässä keskellä. Ja tämä kuva itse asiassa on Pyhän Marian kirkon, eli sen kirkon alttaritaulusta, jossa Luther saarnasi useamman kerran viikossa, kun hän Wittenbergissä oli ja opetti. Eli Wittenbergin kirkosta, keskustan kirkosta tämä kuva, alin osa siitä alttaritaulusta. Tässä päällä on kuvattu sitten sakramentit ja siinä on rippi. Ja tässä alla on sitten ristiinnaulittu Jeesus. Ja Luther täällä osoittaa Jeesusta. Sitten täällä on vasemmalla tavallista kansaa kuvattuna sen ajan väkeä. Ja mikä on se ajatus tässä? Se on se, että kaikessa tulee katsoa ristiinnaulittuun Jeesukseen. Koko Lutherin teologia, koko meidän uskoelämämme keskus on siinä, että on ollut pitkä perjantai. Me saamme käydä nyt Jeesuksen ristin luokse ja tunnustaa meidän syntimme. Ja kuulla sitten Jeesuksen vastaus synnin päästön sanoissa. Pitkä perjantai on juuri sinulle, joka olet elänyt toisin kuin Pyhä Jumalan tahto sanoo. Pitkä perjantai on juuri tuhlaaja pojalle, tuhlaaja tytölle, kutsu tulla takaisin. Kutsu tulla Jeesuksen luokse, koska todellakin hän on sinun syntisi ottanut ja sinut on sovitettu Jumala edessä. Käykäämme tunnustamaan syntejä. Armoinen Jumala, tunnustan edessäsi, että synti on sitonut minut, enkä kykene vapauttamaan itseäni. Olen rikkonut pyhää tahtoasi vastaan ja torjunut käskyjäsi siunauksen. Sinä näet kaiken väärän, senkin mitä itse en näe. Armahda minua ja anna syntini anteeksi, poikasi Jeesuksen Kristuksen sovintoveren tähden. Ole turvallisella mielellä. Meidän Herramme Jeesus Kristus on sanonut, joiden synnit te annatte anteeksi, hänelle ne ovat anteeksi annetut. Sen tähden sinä saat uskoa, että synnin päästö, jonka julistan sinulle, on Jumalan anteeksiantamus. Herramme Jeesuksen Kristuksen palvelijana sanon sinulle, että hän antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja tämän anteeksiantamuksen julistan sinulle, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Rukoilkaamme. Herra, Jumala, taivaallinen Isä, sinä rakastit maailmaa niin paljon, ettet säästänyt ainoaa poikaasi, vaan annoit hänen kärsiä ristin kuoleman meidän edestämme. Suu meidän ottaa uskossa vastaan hänen kärsimyksensä hedelmä. Auta meitä turvautumaan anteeksi antavaan rakkauteesi ja etsimään lohdutusta poikasi rististä. Anna siitä voimaa kilvoituksemme, kunnes saamme ikuisesti olla hänen kanssaan paratiisissa. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Aamen. Me saamme kuulla Pyhä Jumalan sanaa osoitettuna pitkäperjantaille. Vanhan testamentin lukukappale, se on Jesajan luku 53.
Kuka uskoo meidän sanomamme? Kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran edessä kuin vähäinen verso, kuin vesa kuivasta maasta. Ei hänellä ollut vartta, ei kauneutta, jota olisimme ihailleen katselleet. Ei hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hyljeksitty hän oli, ihmisten torjuma, kipujen mies, sairauden tuttava, josta kaikki käänsivät katseensa pois. Halveksittu hän oli, me emme häntä minään pitäneet, ja kuitenkin hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme. Omista teoistaan me uskoimme hänen kärsivän rangaistusta, luulimme Jumalan häntä niistä lyövän ja kurittavan, vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänet lävistäneet, ja meidän pahat tekomme hänet ruhjoneet. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Me harhailimme eksyneinä kuin lampaat. Jokainen meistä kääntyi omalle tielleen. Mutta Herra pani meidän kaikkien syntivelan hänen kannettavakseen. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, ei hän suutansa avannut. Kuin karitsa, jota teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka on ääneti kiritsijänsä edessä, ei hänkään suutansa avannut. Hänet vangittiin, tuomittiin ja vietiin pois. Kuka hänen kansastaan siitä välitti? Hänet syöstiin pois elävien maasta. Hänet lyötiin hengiltä kansansa rikkomusten tähden. Hänet oli määrä haudata jumalattomien joukkoon. Rikkaan haudassa hän sai leposiansa. Koskaan hän ei ollut harjoittanut vääryyttä, eikä petos ollut noussut hänen huulilleen. Herra näki hyväksi, että hänet ruhjottiin, että hänet lävistettiin. Mutta kun hän antoi itsensä sovitusuhriksi, hän saa nähdä sukunsa jatkuvan. Hän elää kauan, ja Herran tahto täyttyy hänen kauttaan. Ahdistuksensa jälkeen hän näkee valon, ja Jumalan tunteminen ravitsee häntä. Minun vanhurskas palvelijani tekee vanhurskaaksi monet. Heidän pahat tekonsa hän kantaa. Minä annan hänelle paikan suurten joukossa. Hän saa jakaa saalista mahtavien kanssa. Koska hän antoi itsensä kuolemalle alttiiksi, ja hänet luettiin rikollisten joukkoon. Hän otti kantaakseen monien synnit. Hän pyysi pahantekijöilleen armoa. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Toinen luvukappale, se on Galatalaiskirjeen luvusta 6, jae 14. Minä en ikinä tahdo kerskailla mistään muusta kuin meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen rististä. Siinä on maailma minulle ristiinnaulittu ja minä maailmalle. Tämä on Jumalan sanaa. Jumalalle kiitos. Käy yrtti tarhasta polku, vie Golgatalle se. On hengen viitoittama sen joka askeleet. Se tie vie viimein taivaaseen, mutta tie se on tuskien. Tien kaikkein raskaimman Jeesus on käynyt armossaan. Kun meidän kurjain tähden hän kulki kuolemaan, se tie vie taivaaseen, mutta tie se on tuskin.
koskien. Oi rakkautta näin suurta, kun meitä sääli hän. Maailman synnit kantaa, tuo meille elämän. Se tie vie viimein taivaaseen, mutta tie se on tuskien. Nyt köyhä syntinen riennä, luo Herran Jeesuksen. Saat rauhan lohdutuksen haavoissa Kristuksen. Se tie vie viimein taivaaseen, mutta tie se on tuskien. Myös laulun oppia uuden saa tiellä taivaan. Se taivassa jo kaikuu edessä kaaritsaan. Hän kuoli kaiken täyttäen, mutta tie oli tuskien. Pitkä perjantain evankeliumiteksti on Matteuksen evankeliumissa luvussa 27. Mutta keskipäivällä 6. tunnin aikaan tuli pimeys koko maan ylle, ja sitä kesti 9. tuntiin saakka. 9. tunnin vaiheilla Jeesus huusi kovalla äänellä, Eeli, Eeli, lama sabaktaani. Se merkitsee, Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Tämän kuullessaan muutamat siellä olevista sanoivat, hän huutaa Eliaa. Heti yksi heistä kiiruhti hakemaan sienen, kastoi sen hapan viiniin, pani kepin päähän ja tarjosi sitä siitä hänelle juotavaa. Toiset sanoivat, katsotaanpa nyt, tuleeko Elia hänen avukseen. Mutta Jeesus huusi taas kovalla äänellä ja antoi henkensä. Sillä hetkellä temppelin väliverho repesi kahtia, ylhäältä alas asti. Maa vavahteli, kalliot halkeilivat, haudat aukenivat ja monien poisnukkuneiden pyhien ruumiit nousivat ylös. He lähtivät haudoistaan ja Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen he tulivat pyhään kaupunkiin ja näyttäytyivät siellä monille. Kun sadanpäällikkö ja miehet, jotka hänen kanssaan vartioivat Jeesusta, näkivät maan vavahtelun ja kaiken, mitä tapahtui, he pelästyivät suunniltaan ja sanoivat, tämä oli todella Jumalan poika. Siellä oli myös useita naisia jonkin matkan päässä tätä katselemassa. Galileasta lähtien he olivat kulkeneet Jeesuksen mukana ja palvelleet häntä. Heidän joukossaan olivat Magdalan Maria, Jaakobin ja Joosefin äiti Maria ja Zebedeuksen poikien äiti. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Kesken kirkkaan päivän tuli pimeys koko maan ylle, kertoi Matteus. Kesken kirkkaan kevään 2020 tuli toisenlainen pimeys. Luonnossa kevät on edennyt tavalliseen kauniiseen tapaansa, mutta moni ihminen on joutunut pysähtymään. Kristityille kaksi merkittävää asiaa on osunut samaan kohtaan tälle keväälle. Paasto ja eristäytyminen. Uskoakseni tämä jälkimmäinen on vaikuttanut paljon enemmän ihmisten elämään kuin paasto. Monet paastoon liittyvät valinnat ovat aika kevyttä tavaraa verrattuna poikkeusolojen rajoituksiin.
erossaolo ystävistä on eri kuin kakkupalan syömättä jättäminen. Isovanhempien ero jälkikasvustaan koskettaa syvemmin kuin paastopäätös kasvisruuan lisäämisestä. Paaston päättymispäivä meillä on tiedossa, mutta kuka tietää sen, milloin tämä toinen ajanjakso päättyy? Miksi? Miksi näin on käynyt? Mitä tämä merkitsee? Toiset ajattelevat, että kristityillä täytyy olla varma ja ymmärrettävä vastaus tähän kaikkeen. Tämä on merkki, tai tämä on varoitus, tämä on rangaistus. Mutta entä jos mitään varmaa vastausta ei voikaan antaa? Kysymme miksi, mutta vastaukseksi saamme vain hiljaisuuden. Sen sijaan, että etsimme varmoja vastauksia ja merkitystä, voimme paremminkin yhtyä siihen vanhaan raamatulliseen perinteeseen, jota sanotaan lamentaatioksi, eli valittamiseksi, valitusvirsiksi. Raamatussa valitusvirsien kirja, jotkut profeettakirjat ja erityisesti psalmien kirja ovat tässä suureksi avuksi. Herra, miksi olet niin kaukana? Miksi kätket kasvosi meiltä ahdingon aikana? Kysytään psalmissa 10. Herra, kuinka kauan? Oletko unohtanut minut iäksi? Kuinka kauan peität minulta kasvosi? Psalmi 13. Ehkä muistat, että monet psalmit kääntyvät lohdullisiksi ja valoisiksi loppupuolella. Ja niin se onkin. Mutta esimerkiksi psalmi 88 alkaa kärsimyksessä, jatkuu synkkyydellä ja päättyy pimeyteen. Psalmi 88. Kaikki ystäväni sinä olet karkottanut. Nyt on seuranani vain pimeys. Lamentaation eli valitusvirsien tarkoitus ei ole ainoastaan ihmisen surun ja epätoivon ilmaiseminen, vaan kyse on jostakin syvemmästä. Kristinuskon salaisuus on, että Jumala itse lamentoi, itkee valitusvirttä. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Minä huudan sinua avuksi, mutta sinä olet kaukana. Ajatteletko sinä, että Jumala on kaiken yläpuolella niin, että häntä ei kosketa tämän maailman tuska? Että hän istuu ylhäällä jossakin ja on kuin teflon, johon kipu ja murhe eivät tartu? Ei näin. Katso ja lue, kuinka Jumala murehtii sydämessään ihmisen pahuutta, kuinka Jumala itkee Lasaruksen haudalla, kuinka hän huutaa ristillä. Sinun kutsumuksesi kristittynä ei ole ymmärtää ja selittää koettelemuksia, joita maailma kohtaa juuri nyt tai toisina aikoina. Sen sijaan sinua kutsutaan liittymään valitusvirsien laulajien joukkoon. Huuda Jumalaa, kysy miksi. Kysy, miksi on hiljaista, miksi pimeys ei väisty. Matteus kertoi, kuinka Jeesukselle tarjottiin ristillä juotavaa. Kulkiessaan pyhässä maassa Jeesus puhui paljon janosta ja juomisesta. Moni ihmeistä liittyy juuri juomiseen. Jeesus tarjosi vettä autiomaassa valtavalle Israelin kansalle, kerrotaan korinttilaiskirjeessä. Hän muutti veden viiniksi Kaanan häissä. Hän kertoi samarialaiselle naiselle kaivolla, että tarjolla on vettä, jonka jälkeen ei enää tule jano. Hän huusi kovalla äänellä lehtimajajuhlan päätöspäivänä, jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Hän sanoi, että joka uskoo häneen, ei enää koskaan ole janoissaan. Jeesuksella oli siis jotakin, mikä sammuttaa janon. Monessa kohtaa ja monissa juhlissa hän tarjosi apuaan anteliaasti kaikille janoisille. Tule ja juo. Monta kertaa hän osoitti jumalallisen voimansa. Hänellä oli mitä tarjota. Mutta viimeisen pääsiäisjuhlansa kynnyksellä Jeesuksella itsellään oli jano. Golgatalla, ristillä hän sanoi, minun on jano. Hän, joka on raikkaan veden tarjoaja ja virvoituksen lähde, suostui janoiseksi.
Hän, joka pystyi muuttamaan veden parhaaksi viiniksi, suostui juomaan kamalaa hapanviiniä. Hän, jota tottelevat taivaalliset sotajoukot, suostui ristillä vuodattamaan oman verensä meidän puolestamme. Jeesus suostui osansa sen tähden, että sinulla ei olisi jano. Jeesus oli kutsunut seuraansa ihmisiä, ja monet kutsun saaneista lähtivätkin seuraamaan häntä. He kulkivat Jeesuksen mukana kylästä toiseen, söivät hänen kanssaan, katselivat opettajansa toimintaansa ja kuuntelivat hänen puheitaan. Jonkinlainen suosion kohokohta oli se, kun Jeesus saapui Jerusalemiin vähän ennen pääsiäistä. Silloin monet ihmiset osoittivat suosiotaan Jeesukselle. Paikalla ollut ihmisjoukko huusi hurraata. Jeesuksen seurassa oli ollut hyvä olla, mutta minne kaikki innokkaat seuraajat hävisivät, kun lähestyttiin pitkäperjantaita? Seuraajista ehkä tunnetuin, eli Pietari, lupasi mennä Jeesuksen mukana minne ikinä tie viekin, vaikka vankilaan tai kuolemaankin saakka. Kuitenkin Pietarin rohkeus loppui lyhyen. Kohta lupauksen jälkeen takki oli kääntynyt ja Pietari sanoi, minäkö? En edes tunne häntä. Jeesus oli tiennyt tämän etukäteen. Johanneksen evankeliumissa hän valmisti opetuslapsiaan tulevaan, näin sanoen. Tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin te joudutte hajalle, kuka minnekin, ja jätätte minut yksin. Yksinen silti jää, sillä isä on minun kanssani. Jeesus oli julkisen toimintansa aikana monesti joukkojen ympäröimänä ja huomion keskipisteenä. Lopun lähestyessä kävi kuitenkin toisin. Getsemanessa ennen vangitsemistaan Jeesus hakeutui yksinäisyyteen. Siellä hän rukoili, ettei kärsimys kohtaisikaan häntä. Samaan aikaan opetuslasten oli määrä rukoilla toisessa paikassa, mutta rukousrintamassa Jeesus olikin yksin. Opetuslapset nukkuivat. Myös ristillä Jeesus oli yksin. Yksin jääminen oli musertavaa. Hän kysyi tuskissaan isältään, miksi hylkäsit minut? Vaikka kansan joukoilla ja muilla ihmisillä oli tärkeitä tehtäviä Jeesuksen seurassa, niin ristillä apujoukkoja ei ole. Golgatalla Jumala toimi yksin, ilman ihmisiä vierellään, ilman ihmisten apua. Tässä maailmassa moni joutuu kokemaan yksinäisyyttä. Takit kääntyvät ja selkään taputtelijan kädessä voi yhtäkkiä ollakin puukko. Jos sinä joudut olemaan yksin ja tuntuu, kuin kukaan ei välittäisi sinusta, niin muista tämä. Jeesus tietää, mitä on olla yksin. Jeesus on ollut aivan yksin. Hän joutui kaikkien hylkäämäksi, kiusattavaksi. Mutta Jumala on luotettava silloinkin, kun näyttää siltä, että hän on hylännyt. Jos sinun kokemuksesi on se, että Herra on hylännyt, niin anna Jeesuksen lohduttaa sinua ristillä. Jeesus oli hylättynä ja lausui valitusvirttään. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Aivan pian sen jälkeen hän sanoi, Isä, sinun käsiisi minä uskon henken. Jumalan käsiin on turvallista jäädä silloinkin, kun mitään lohtua ei näy, mitään apua ei ole tulossa, kun kaikkialla on pimeää ja hiljaista. Jumalan käsiin mekin nyt jätämme itsemme, tunnustaen yhteisen uskomme apostolisen uskon tunnustuksen mukaan. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin.
astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. On ristin ihme ääretön, elämän kuolema. Jumala tähden ihmisten on puuhun pantuna. On ristin ihme autuas, maailman lunastus. Sukumme suurten syntien verinen sovitus. On ristin ihme ihmeistä, ylin ja ihanin. Nyt sille maassa taivaassa soi kiitos korkein. Rukoilkaamme. Jeesus Kristus, vapahtajamme, me olemme koolla ristisi edessä. Kiitämme nöyrästi siitä, että sinä kärsit meidän puolestamme. Sinä kannoit meidän kipumme. Otit taakaksesi meidän sairautemme. Sinä kärsit rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Sinun haavojesi hinnalla me olemme parantuneet. Jeesus, muista kirkkoasi, jonka puolesta olet tehnyt niin paljon. Anna sille uhrautuvia ja kestäviä paimenia. Auta meitä kaikkia kyselemään, kuka sinä, kun sinä teit tämän meidän puolestamme. Auta meitä kaikkia kyselemään, mitä minä voisin tehdä lähimmäiseni puolesta. Herra, muista kansaamme. Me rukoilemme Suomen puolesta ja rukoilemme jälleen kerran, että koronavirus saisi sammua ja poistua. Jeesus, paranna ne, jotka ovat sairaita. Ole niiden luona, jotka ovat vakavasti tällä hetkellä sairastuneet. Siunaa meitä kaikkia. Johda, Herra, meidät ristisi luokse uudelleen ja uudelleen. Me rukoilemme herätyksen aikaa Lahden seuduille ja myös koko Suomeen niin, että sinun ristisi merkitys ja se suoja, mikä siellä on, se kirkastuisi kaikille. Herra, anna synnin tunnon kasvaa niin, että se johtaisi sinun ristisi luokse. Herra, kiitos, että ristisi luona meillä on lepo ja meillä on rauha. Herra, anna kestävyyttä niille, joita vainotaan sinun ristisi tähden, jotka kantavat ristiään. Herra, ole siellä, missä on tuskaa. Kuule meitä kärsimisesi ja ristin kuolemasi tähden. Aamen. Me saamme jatkaa Herramme opettamin sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi,
niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ota vielä vastaan Herramme siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Saat lähteä rauhassa Jeesuksen ristin luota. Ylösnousemuksen aamu koittaa pian. Lähde rauhassa ja palvele Herraa levollisin mielin. Ristin luona kiusatulla, langenneella vaivatulla, paras paikka on, paras paikka on. Siksi älä koskaan lähde, älä minkään synnin tähden, ristin luota pois. Ristin luota pois, ristin luona ainoastaan, synnin turmelusta vastaan, voitto saatu on. Ristin luona ainoastaan, Isä armahtavillastaan, rauhan julista, rauhan julista. Ristin luona kiusatulla paras paikka on. Ristin luona pohja kestää, armo putoamasta estää kauhun kuiluihin. Kauhun kuiluihin. Ristin luona lepo koittaa, toivo epätoivon voittaa, sydän puhdistuu, ristin luona ainoastaan, synnin turmelusta vastaan, voitto saatu on. Ristin luona ainoastaan, Isä armahtavilastaan, rauhan julistaa, rauhan julistaa. Ristin luona kiusatulla paras paikka on.